Kuvittele paikka, jossa Lapin luonnon rauha ja kauneus sekä puhtaat vesistöt yhdistyvät poikkeuksellisiin kalastusmahdollisuuksiin. Suomen kalastuspääkaupunki Pellossa sijaitseva Miekojärvi on juuri tällainen kohde. Miekojärvi tunnetaan lempinimellä Napapiirin helmi, ja syystäkin. Napapiirin linja kulkee halki järven, jonka pinta-ala on yli 53 neliökilometriä. Tämä upea vesistö tarjoaa runsaasti kaupallisesti hyödynnettävää kalaa, kuten kuhaa, muikkua, haukea, ahventa, madetta ja lahnaa. Pellon alueella panostetaan kalavesien hyvinvointiin ja kestävään kalastukseen. Kaupallisena kalastajana pääset täällä tuottamaan suomalaista lähiruokaa puhtaista vesistä. Pellon isoilla järvillä Miekojärvellä, Raanujärvellä ja Vietosella sekä alueen pienemmillä järvillä on runsaat kalakannat ja hyvin tilaa uusille kaupallisille kalastajille. Kaupallisen kalastajan työ on fyysisesti rasittavaa vaihtelevien sääolosuhteiden tähden, mutta samalla työ luonnossa tarjoaa vapautta ja upean maisemakonttorin. Nykyaikaiset apulaitteet antavat helpotusta rankimpiin töihin. Kalastajana saat työskennellä itsenäisesti ja määritellä työpäiviesi kulun. Napapiirillä kesän yötön yö antaa työskentelyyn huikean mahdollisuuden auringon valossa ympäri vuorokauden. Talvellakaan ei hämäryys haittaa, kun lunta riittää, ja kaamoksellakin on valoa useita tunteja päivällä. Pellon kalasatama sijaitsee Sirkkakosken kylässä Miekojärven pohjoisrannalla, ja sitä voivat hyödyntää myös muut läheisillä järvillä toimivat kalastajat. Laitoshyväksytty kalasatama tarjoaa mainiot nykyaikaiset fasiliteetit kaupalliseen kalastukseen. Kalan käsittelyyn löytyy paljon moderneja apulaitteita, kuten halkaisuveitsi, nahoituskone, halkaisukone ja jauhelihamylly. Laitteiden avulla työskentely on tehokasta sekä turvallista. Käsittelemällä kala laitoshyväksytyssä kalasatamassa kalastaja voi nostaa huomattavasti pyytämänsä kalan arvoa ja tuottaa näin lisää katetta myös sisätyöllä. Miekojärven kalasatamassa on hyvät henkilö- ja varastotilat, joista on mukava lähteä kalastamaan kuivilla varusteilla ja palata lämpimään kalastuspäivästä uupuneena. Miekojärvellä nykyisin toimivat kalastajat ovat hyödyllinen resurssi uusille yrittäjille. Vesistötuntemus ja paikalliset kalastustekniikat ovat arvokasta pääomaa. Kaupallisia kalastajia Pellon kalasatamassa toimii 5 ja mukaan mahtuisi useita uusia kalastajia. Mitä enemmän toimijoita on, sitä enemmän voidaan yhdessä tuottaa lähikalaa pienemmillä tuotantokustannuksilla. Kokeneet kalastajat auttavat mielellään uusia tulokkaita, sillä kalastus on yhteistyössä aina kannattavampaa. Konkarit opastavat tulokkaan kiehtovan työn saloihin, kuten kalojen käsittelyyn, hyviin pyyntipaikkoihin, pyyntimenetelmiin, vuoden aikojen mukanaan tuomiin muutoksiin sekä paikallisiin kalastusperinteisiin. Toisaalta konkarit ottavat mielellään oppia tulokkailta uusista tekniikoista ja apuvälineistä. Tämä tuki ja yhteisöllisyys tekevät Miekojärvestä hyvän paikan aloittaa ja kehittyä kaupallisena kalastajana. Voit tulla osaksi vuosisatojen perinnettä Miekojärven kalatalouden tuottajana. Nykyisten kalastajien keski-ikä on kohtuullisen korkea, joten uudet ammattilaiset ovat tervetulleita lisäämään alkutuotantoa hyvän kotimaisen kalan kysynnän täyttämiseksi. Talvi on kalastuksessa haasteellisempaa, koska jäätilanne voi olla vaikea alkutalvesta. Sivuansiot ovat silloin hyvä turva kalastajalle. Kalastusta on mahdollista tehdä myös sivutoimisesti, jos saat päätoimeentulosi vaikkapa matkailusta. Tosin onnistuneen avovesikauden jälkeen kalastaja voi myös hetken lomailla.
Yksi houkuttelevimmista lisäansiomahdollisuuksista kalastajille on kalastusoppaan palveluiden tarjoaminen. Napapiirin Miekojärvi sijaitsee noin 80 kilometrin päässä Rovaniemen vilkkaalta lentokentältä ja Pellon rautatieasemalle on matkaa vain 30 kilometriä. Matkailijat haluavat kasvavissa määrin kokea Lapin luonnon ja oppia kalastuksen saloja paikallisilta ammattilaisilta. Kalastusoppaan työssä voit yhdistää ammattitaitosi kalastusmatkailuelämykseksi, tarjoten mahdollisuuden esimerkiksi kuhan tai suurten haukien kalastukseen. Pellossa sijaitsee myös upea erikoiskalastuskohde, josta löytyy haukea, siikaa ja ahventa sekä harvinaista isokokoista luonnossa lisääntyvää taimenta. Pellossa on myös loistavat kalastuspaikat Tornionjoella, jossa lohen kalastus houkuttelee runsaasti kansainvälisiä asiakkaita. Pellon ja Ylitornion kunnat vievät eteenpäin Miekojärven kansallispuistohanketta, joka toteutuessaan kasvattaisi alueen matkailijamääriä merkittävästi. Kansallispuisto avaisi uusia markkinoita myös paikallisille kalastusopaspalveluiden tarjoajille ja kalatuotteiden myyjille. Mikäli haluat pätevöityä oppaaksi, Ammattiopisto Lappia tarjoaa alan koulutusta, joka toteutetaan Muonion ja Pellon alueilla. Voit suorittaa tutkinnon myös kaupallisena kalastajana toimiessa. Pellossa on hyvä kohtuuhintaisten asuntojen saatavuus, joten tilanne on selkeästi parempi kuin monessa muussa Lapin kunnassa. Kunnalliset palvelut ja harrastusmahdollisuudet ovat myös kohdillaan. Pello sopii hyvin niin metsästyksen, urheilun kuin kulttuurinkin ystäville. Kansainvälinen toiminta on täällä lähellä, sillä Pellosta Ruotsiin pääsee Tornionjoen sillan ylittämällä. Kun haet ainutlaatuista paikkaa elää ja työskennellä luonnon ja mukavien ihmisten keskellä, Napapiirin Miekojärvi Pellossa odottaa sinua. Kalasatama, yhteisöllisyys sekä matkailumahdollisuudet tarjoavat hyvän pohjan kaupallisen kalastajan uralle. Ei soleppoka mikään. Solekko laittaa kinthat kätteen ja tulla kalastajaksi Pelhoon. Jo vain.